Lipsahdus sattuu aamulla kylmiltään hiekalle ja joutuivat vähän korjaamaankin minä autoa, mutta muuten aluspäivä oli aika niin kuin ongelmaton. Kimin suoritus tänään oli kuitenkin sitä luokkaa, että on aivan sama, vaikka tankissa olisi ollut vain hajut jäljellä. Nimittäin 2 vuoden tauon jälkeen kylmiltään tämän päivän Formula 1-autolla tällaisessa porukassa kärkiaikoja ajavia kuljettajia on hyvin rajallisesti. Todennäköisesti vain yksi, Kimi Räikkönen. Tietenkin muutamia jotain pieniä ongelmia oli, mutta melkein saatiin tehtyä se, mitä suunniteltiinkin eilen jo tai päivän alussa, että se nyt on pääasia, että ei mitään katastrofia ole. Sä oot sanonut, että sä pystyt aika lailla nopeasti sanomaan, tai tietämään, että onko se auto hyvä vai et sen tietää aika lailla alkuvaiheesta, niin onko tämä nyt sitten hyvä auto? On vielä, että se on paljon vielä muuttuu ennen ekoja kisoja. Mitään tietoa, mitä muutkaan tekee, mutta ihan tyytyväisiä ollaan, mitä itse saatiin aikaiseksi. Tuliko niskakin pöksytty? No ei oikein.